Korkeasaarella on tavoite olla hiilineutraali kohde vuonna 2030. Ja sitä varten me tehdään paljon toimenpiteitä, jotta me päästään hiilivapaaksi. Ja sitten kaikki toimenpiteet ei riitä, me myös kompensoidaan. Ja täällä Mikkelissä on kohde, johon on istutettu nuoria puuntaimia. Ja niiden kasvettua ne sitoo hiiltä, joka kompensoi sitten meidän vuoden 2019 henkilökunnan lennot ja myös eläinten ilmateitse tehdyt kuljetukset. Tosiaan meidän eläimet nyt ei ole lennellyt vaan ihan huvikseen, vaan aina kun tarhassa syntyy vaikka nuori yksilö, joka ei voi sukukypsyyden saavutettuaan jäädä isän ja äidin kanssa samaan tilaan, niin sille etsitään uusi tarhapaikka jostain toisesta eläintarhasta, missä se sitten pääsee taas jatkamaan sukua ja se siirretään sinne. Eli tämä on tätä eläintarhojen välistä yhteistyötä. Puuni tekee hiilen poistamista ilmakehestä ja me ollaan keskitytty uudelleen metsittämään heittopeltoalueita ja luomaan monimuotoista metsää Suomessa. Täällä meillä on ollut meidän ensimmäinen metsityskohde, joka tehtiin huhtikuussa nyt ja tultiin tänään katsomaan, että miltä täällä näyttää ja hyvältä täällä näyttää. Eli tämä on entinen peltoalue, mikä tässä on ymmärrykseni mukaan useamman vuosikymmentä ollut jo niin sanottuna heittopeltoalueena, eli ei ollut viljelykäytössä eikä ollut minkäännäköisessä käytössä. Ja tässä on kasvanut heinää ja heinästä johtuen tässä ei ole ikinä päässyt metsä kasvaa. Eli täällähän me nähdään kyllä siemenet lentää ja ne on tullut tänne, mutta koska se heinällä on ollut, niin siihen ei ole ikinä se metsä päässyt kasvaa. Ja me ollaan nyt sitten meidän yhteistyöyritysten kanssa saatu mahdollisuus tehdä tämä ja sitten kaupungin metsänhoidon työntekijät ovat sitten raivanneet ja putsanneet alueen, muokannut tämän niin, että me ollaan saatu istutettua tänne tämä uusi taimikko, josta syntyy sitten metsä. Puunissa meille on tärkeää, että se on kaupunki, mikä omistaa maan, koska kaupunki pystyy sitoutumaan pitkään pysyvyyteen. Ja tässä kyseisessä alueessa niin sitoutuminen on 100 vuotta. Meillä oli ehkä vähän arvotuskin, että mitä kaikkea me tullaan tekemään täällä, paitsi tutustuun tähän kohteeseen, mutta tarkoitus oli vähän tarpoa tätä aluskasvillisuutta näiden taimien ympärillä, että ne saa valoa ja tilaa kasvaa ja ainakin sitten yksi meidän joukosta, eli tietenkin Katri, pisti tuulemaan ja ehti pelastaa jo monta tainta. No me haluttiin valita oikeastaan kotimainen kohde, joka myös arvostaa niin kuin monimuotoisuutta. Eli tavallaan, että tämä ei ole vain puupelto, yhden lajin puupelto, vaan tämmöinen kohde, jossa sitten koko luonto edustaa sitä monimuotoisuutta, aluskasvillisuus, ne mahdolliset eläimet, kaikki hyönteiset, nisäkkäät, linnut, jotka sitten siellä metsässä pesii, ruokailee ja elää. Taaempana, mitä näkyy, on niin kuin lehtikuusialue ja sitten on rauduskoivualue ja sitten tässä on, missä me nyt ollaan, niin on sitten sekoitettu näitä enemmänkin. Se on hyvin tärkeää meille, että se on maaperän näkökulmasta parempaa ja sitten se on myös paljon kestävämpää metsää. Eli nyt sitten kun eri puulajeja, niin sillä me saadaan monimuotoisuutta aikaiseksi ja samalla kun on eri puulajeja, niin me varmistetaan, että jos tulee joku tauti metsään, niin se ei kaada koko metsää, vaan se kaataa aina sitten jonkun puu. Tietyn puulajin sieltä vaan, ja näin me varmistetaan, että tämä metsä tässä kasvaa pitkään ja saa olla sitä, mihin se on tarkoitettukin. Tämä kyseinen alue, missä me ollaan, on kokonaiskooltaan 3,3 hehtaaria. Tänne on istutettu noin 5000 tainta. Ja mun mielestä tämä on aika hienoa työtä, että Korkeasaari on ollut osana mahdollistamassa, että ollaan saatu tämä alue aikaiseksi. Ja mun mielestä siihen tarvitaan aina edistyksellisiä toimijoita, kuten Korkeasaari, että on mahdollista. Korkeasaari.